Se on Vespa tässä, morjens. Tota, Mä ajattelin, että tällä videolla käydään läpi vähän tämmöistä unimaailmajuttuja. Jos et, ette ole katsonut vielä mun viime videota, missä mä kerroin siitä unesta, mikä mulla näytettiin, mikä liittyy aika paljon tämän niin kuin maailman tilanteisiin, mitä taustalla tapahtuu, niin kannattaa itse se, mutta... Mä ajattelen täällä nyt vähän tarkentaa sitä, että mitä on nämä visiounet ja mitkä on, miten ne eroavat normiunista ja tälleen. Mulla joku kommentoi muun mm. muassa, parikin ihmistä vissiin tuolla kommentoi, että ihminen näkee vaan niinku asioita, mitkä on nähnyt elämässään ja sitten muistelee, niin käy läpi niitä tälle. Eli voi nähdä niitä ihmisiä vaan esimerkiksi, mitä on nähnyt. No, Se on, ne on niitä, mä sanoisin niitä normiuniksi, kyllä joo meillä on semmoisia unia, missä meidän, esimerkiksi viime ajan mulla oli täysin normaali, oli semmoisia unia, että mä oon jossain, no sielläkin on erilaisia rakennuksia, mitä mä en ole nähnyt, mutta varmaan mä oon nyt materiaaleja nähnyt ja muuta, olin semmoisessa asunnossa, missä mä en ole ollut, mutta maalasi, siellä muun muassa mainattiin seiniä sitten, se vaikka tumman, tumman vihreäksi, mä en mikä se värisävy on, mutta semmoinen jännä, mutta ne oli siinä normaalimpia unia, että siellä niin kuin ollaan täällä yhtäkkiä on tuolla, että yhtäkkiä on täällä, että, että ei, niissä ei ole semmoista niin kuin selkeää juttua. Ja ne on enemmän sit siellä on ne normityypit, eli siellä on mun äiti ja isä ja minä olen siellä, minä olen itse, itse siinä unessa, Olen itseni siinä. Ne on nyt normiunia, missä aivot sitten ää, käsittelee, sori jos mun tota Facebook täällä nyt piippaa tai jotain, täällä taustalla mä suljen sen sillä, että se ei nyt piippaa. Alright. Noin. Niin tota... Mihin mä jäin? Mä haluan nähdä itse niin samalta näytöstä näyttää näin, Okei, Alright. Joo. Niin tota... Ne on normiunia, missä sitten tapahtuu niin tänäs. Aivot sitten käy läpi asioita. Ehkä suunnittelee tulevaisuutta. Käy läpi... Se on niinku se alitajunnan semmoista juttua, että sun aivot... Aivot tarvitsee lepoa myös että sun ajatukset pysyy kasassa ja niin edespäin. Ja ehkä jotain alitajuisia pelkoja ja muita käydään siellä läpi sitten. Mutta sitten on näitä, mitä mä kutsun visioniksi, mitkä saattaa olla sitten, niitä voi kutsua visioiksi, niitä voi kutsua niinku kokemuksiksi jostain muualta. Eli unen aikana, tämä on mun näkemys, että unen aikana on mahdollista myös astralimatkailla, kaukokatsella tai mitä sanan halukaan käyttää. Mutta mulla ne, ö, nää, ne, mitkä unen aikana tapahtuu, nämä niin sanotut visiounet tai astralimatkailu, niin ne on semmoisia vähän selkeämpiä. Ja niissä on niin kuin mennään aasta päähän tälle niin kuin eläis normaali elämä. Mutta niissä mä oon selkeästi jonkun muun kehossa. Mä oon yleensä muissa maissa, kuten tuossa viime unessa mä olin Af Afrikan äh, mantereella. Ja sitten olin, tota, olin siellä ilmeisesti Palestiinassa, Gazassa jossain, en tiedä, mutta se oli kesti vähän aikaa. Mutta siinä kuitenkin näytettiin selkeästi, että mä oon jossain, mä menen paikasta toiseen, niin sitten sit saattaa olla seuraava klippi, mikä on niinku, että näytetään eri klipeissä, mutta ne on paljon, ne siltä että ne on paljon selkeämpiä. Niissä ei ole mun äitiä ja isää. Niissä on ne, tyyni kun mä olin afrikkalainen lapsi, niin mulla oli afrikkalainen kaveri siinä mukana. Ja sitten siellä oli muita niitä afrikkalaisia tyyppejä, mitkä tuli sitten sinne ja tällä. Ja se, se, ympäristö kaikki oli, se, oli sitä Afrikkaa. niin, tota, niissä on visiounissa on sitten se ympäristö. Eli mä näen sillä tavalla, että ne on minulle näytettyjä juttuja, missä minä olen jonkun muun kehossa. Ja näistä on muutamia eri, eri variaatioita, eli mä saatan olla siinä kehossa niin kokemassa sitä juttua, et mä, niinku, mä, koen sen matkan siinä niinku esimerkiksi tuossa viime jutussa, mikä mä kävin videolla läpi, niin mä en siinä itse, mä olin siinä jotenkin todella kyllä läsnä sillä mutta en, niin en kokenut, että nyt Vesa Eijälä ohjailee tätä kehoa. Semmoista kokemusta ei ollut, vaan mä olin selvästi se palestinalainen poika siinä, mä koen sen asiat. Sitten nämä ero siitä, että mulla on myös semmoisia ohjailuunia, Eli mulla on muutamia, mitä mä sitten on selvitellyt. Muun mm. muassa yhdessä unessa sitten mä olin, olin, siinä. Yleensä näissä on yhdistävä tekijä se, että se henkilö on, on huumeissa tai jonkinlaisen päihteen alasena. Silloin tavallaan se ihminen jättää niin kuin se itse ohjaassa, jättää se ohjaamisen pois ja se siirretään seuraavalle henkilölle. Noissakaan ei voi käydä mitään mitä niin vaarallista, koska jos siinä vaikka koittaa tehdä jotain, mistä se alkuperäinen kuski tai sielu ei tykkää, niin silloin yleensä se vaihtuu saman tien siihen. Mulla on myös yhdessä unessa, mä en muista mikä se juttu siinä oli, mutta niin kuin mä olin kertomassa sitä, että nyt tätä kuskina on joku toinen tyyppi, niin sitten aina palautui se tyyppi, että mä en saanut kertoa sitä asiaa. Eli se halusi pitää sen salassa. Se oli muun muassa semmoinen, että sitten mä palasin niin kuin useampia kertoa siihen, se Mutta yhdessä unessa sitten mä olin muun muassa junassa. Ja mä sitten menin junan ja katoin peilistä itseäni. Niin mä olin semmoinen Mike Tysonin näköinen iso, podattu, musta mies. Ja vähän samanlainen luonnekin kuin Tysonilla. Eli semmoinen aika nössö, No, kaikki ei pidä välttämättä Tysonin össönä, ja en tunne Tysonia kauhean hyvin, mutta ääne, äänestä muun muassa huomaa vähän. Mutta tämä oli kuitenkin semmoinen, että tämä oli sisältä tosi pelokas ja koki itsensä todella pieneksi. Sen takia sen piti olla vähän niin kuin boostata sitä, että se oli niin kuin porattu äijä, se oli iso äijä. Ja tota, meni sitten siinä junassa eteenpäin ja sitten oltiin menty sitten juna-asemalle ja poistun sieltä junasta. Ja siellä tulee sitten vastaan ilmeisesti tämän kaveri. Ja hän ilmoittaa, siinä on muitakin tyyppejä seurassa, hän sitten ilmoittaa, että sinulla on HIV. Ja tota, mä, mä oon sitten kuskina siinä Tysonin kehossa. Ja sitten hän on siellä niinku taustalla ilmeisesti jonkinlaisessa unessa tai jotain. Hän ei, ehkä toi tarkoitettu, että hän ei pysty käsittelemään sitä asiaa, niin mä olin sitten siinä ja mä sitten sanoin sille tyypille, että, että, niinku, että kenelle sä niinku ilmoitat tätä asiaa, että millä oikeudella tälleen. Tai sanoin, että, että millä oikeudella sä ilmoitat tätä asiaa. Ja sitten se sanoi mun tyyli, että ketä sinä olet, ketä sinä olet sanomaan. Ja niin mä sanoin, ai, ai, ketä olen sanomaan. Mä ensinnäkin, tässä on lihaksikas, vahva, iso, musta mies, joka kokee sisältä olevan se pieni tyttö, jota ohjaa Turusta Vesa Äijälä. Eli tämmöinen juttu. Ja sitten se meni eteenpäin siitä, että okei, nyt piras sitten turvas näistä asioista. Tällä ja nämä pitäisi ilmoittaa niin kuin Ehkä se oli tarkoitus, koska ehkä se ei jäänyt sen muisti jälkeen sitten, eli se pystyy elämään sitten normaalia elämää. Tai ehkä, silloin, ehkä se selvisi sitten, että se ei ole pystynyt käsittelemään, jos pystyt käsittelemään sitä tilannetta niin muuta, että se tarvii sen. Ja sitten on ollut, ollut, muitakin juttuja, ja välillä ne on sitten semmoiset, että niissä ei ole välttämättä mitään selvitettävää, mutta siinä on mukava sitten tutustua, koska Muun muassa, mulla on, olen ollut Hollywoodissa siellä jossain, elänyt semmoisessa normaalissa, vähän hienommassa kämpässä. Ja mulla oli vaimo siinä tai nainen, tyttöystävä. Ja kun siinä on se, että kun sulla on vähän sitä alitajuntaa käytössä siinä. Sä et tiedä, mikä se henkilön nimi on. Sä et tiedä, missä ne ollaan. Sä et tiedä, mitä yksityiskohtia. Sä, ainoastaan sä tunnet vähän sitä sen fiilistä, sitä energia-alitajuntoista juttua. Eli mä pystyn olettaa, tai sitä tilanteesta pystyn olettaa, että okei, me ollaan täällä, tää on ilmeisesti mun tyttöystävä. Ja sit kattele vaan, kun se, tota, se, on siellä jossain semmoisessa, mikä se on, pitstualissa tuolissa siellä, ne on takapihalla, missä on iso alas. Ja sit jossain vaiheessa, mä en muista, olikohan sit vedenpinnasta, mistä mä näin, vai olikohan sit peilissä taas, mistä mä näin, ketä mä oon. Ja mä muistin, että hei, mä tunnen, yleensä noissa mä en tunne niitä henkilöitä, ketä ne on. Ei ole mitään hajua, niin kuin tuossa viime vuonna se palestiina afrikka juttu ei mitään hajua, ketä ne on ne tyypit. Enkä katsonut itseäni peilistä ja ne ei ollut mitään tunnettuja. Monesti ne on että ne ei ole tunnettuja, mutta tässä, tässä oli sille, että mä tiesin että Tämä oli semi, semi, tunnettu Hollywood-näyttelijä, mikä nyt ei ole tehnyt varmaan pitkään aikaa, ollut missään en ole ainakaan. Ja sitten kesti tosi kauan googlettaa se, koitin muistella, että missä leffoissa se oli ollut en muista nyt sen edes hänen nimeään, mutta semmoinen tietyn näköinen. Sitten on jotain muutamia meemejä, taitaa myös olla, missä se on se, vai kun se ei ole se sama, mutta se on niin näytellyt sen Jotain tämmöisiä, en nyt muista ihan sata varmaan. Pitäis selvittää se nimi, mutta joo. Silloin jossain mä googletin sen kyllä ja katsoin. Mutta se on tosi vaikea sitten lähteä selvittämään, että et mun pitäisi... No, noitahan on tuossa, kun tämmöisiä on, Ensinnäkin näitä voi miettiä skeptisesti, okay, että ne on vaan unia, että okei, okay, mä näen jostain tyypistä Okei, okay. se voi olla näin, se voi olla näin. Toinen voi olla, että ne on visiounia, että ne on tästä maailmasta. Toinen on se, että ne voi olla rinnakkais todellisuuksista. Eli mä saatan nähdä siellä esimerkiksi, että mä menen selvittää se vaimoa, on, niin onko se, sama vaimo vai ei. Tai onko se se menneisyystä, jos sillä on ollut eksä vaikka se. Jos se, onkin, se ei ole sama aikaa tai jos se onkin vaikka tuleva aikalinja, jos se on tuleva aikalinja, niin se voi olla pysyvä aikalinja, että se saattaa olla just se, mikä tapahtuu, tai sitten se voi olla aikalinja, mikä muuttuu tässä, että se ei olekaan se sama Mutta en ole selvittänyt, minkälainen muija sillä on. Itse asiassa mulla on siitä mielikuva, mitä se pitää mennä taas se seuraavaksi, koska mä kiinnostaa. Sitten on yksi tämmöinen uni, missä on, on ollut kokemassa siinä mukana, muistaakseni en ole sata varmaan kohjannut, mutta siinä oli tämmöinen vesipuisto, missä tapahtui iso onnettomuus, että siinä kuoli, kuoli loukkaantus ainakin kymmenen ihmistä, ehkä parikymmentä. Sen takia, että se oli huonosti testattu se semmoinen, kun mennään, tiedätkö sinä, muun muassa mm. kun serenassa se on vähän samantyyppinen, mennään sitä kuin pitkin, mikä on kiveä, ja siellä on erilaisia pomppeja, mitä voi tuntea ja tällä, niin se oli aika, aika hurja se, että siellä löi päänsä kiveen ja moni löi siellä ja sitten osa kuoli ja muuta. Että se oli niin ekaa kertaa tyylin käytössä se. Sitä ei ollut testattu tarpeeksi sillä veden mikä siinä oli ja muuta. Niin siellä sitten menehtyi muutamia lapsia ja aikuisia ja sitten loukkaantui myös ennen kuin se laitettiin kiinni. Niin tosta mä koitin googletella niin vesipuisto-onnettomuuksia ja muuta. Mä en nyt löytänyt sitä ja mulla oli sitten vaikea päätellä, että missä päin maailmaa se olisi. Että mä veikkaan, että jotain Eurooppaa. Että siellä oli valkoisesta porukkaa. Se voi myös olla jotain niin kuin Amerikkaa ja tällaista. Ja noissa muuten yksi tekijä on se, että, että niin, joko puhutaan sille enkkua, tai sitten se on niin kuin suomea, mutta se on niin kuin vaikea, koska se mun aivot sitten kääntää sen ehkä suomeksi. Eli se on niin kuin, koska meidän yhteinen kieli on telepatia, niin sehän toimii noissa, niin sit se kääntyy tavallaan sille kielelle, mikä sitten itsellä on. Mutta jossain, jossain sitten saatan puhua myös enkkua. Mutta ei ollut semmoisia unia, että olisin puhunut esimerkiksi Saksaa. Tai niin kuin muut olisivat puhuneet Saksaa, vaan kun mä puhuin, että mä osaan sitä vaan tai jotain. Ei, ei, tämmöisiä ei ole ollut. Ainoastaan se oli siinä, mikä jäänä siinä, siinä viime unessa, kun mä se afrikka poikaa, niin tota, mä kyllä puhuin siinä Afrikkaa, mutta kun se, se, oli mulla niin kuin suomena. Se oli mulla suomena, eli se kääntyi mulle suomeksi. Tai hän, niin kuin, koska se tulee sen kautta, hän on siinä mukana. Että mä tavallaan niin kuin, sitä. Mutta sitten taas esimerkiksi, kun sinne kidnappattiin ja mentiin sinne niitä portaita alas sinne, sinne maan ytimään, sinne punkeri johonkin. Niin tota, siinä sitten, mulla on sellainen mielikuva, että mä olisin sanonut sillä, että niin, joo, kyllä, mä olin siinä mukana siinä kehossa. Siis niin kuin matkalaisena, mä en ollut siinä ohjaamassa siinä on erilaisia matkalaisia, mutta voi olla matkalainen, sitten voi olla matkalainen, mikä ohjaa. Mä sanoin sille siinä unessa, että sano sille näin, että sano enkuksi sille, sano enkuksi sille näin. Eli, eli, se oli jännä, se oli mielenkiintoinen toi, eli siinä voi sitten olla tällainen, koska Afrikassahan ne puhuu myös niin kuin jossain osavaltiossa tai jossain maissa siellä ne puhuu, puhuu tota, myös englantia, ja, ja sitten kun on se, kun se, mies ei kauheasti vastailu, niin se oli varmaan sen takia, että se ei halunnut vastailla, vaan se vaan asia. Mutta saattoi myös olla, että se on eri alueelta, kun siellä on eri Afrikossa, no, eri niin kuin kielet kautta nämä murteet No kuitenkin. Ja niin tä, tällainen homma. Eli ne kielet on joko sillä, että me trans, ne mulle, ne kääntyy mulle suomeksi. Ja kun mä puhun jotain oma itsestäni suomea, niin se saattaisi olla englantia mä oon itse asiassa välillä testannut, mä muistan niitä, niitä että mä oon välillä testannut sitä. Että mä tiesin, että mä oon nyt jossain Englannissa. Ja sit mä sanon suomeksi näin. Mä tiesin, on no just että et miten, miten te voitte, mä mietin, miten te voitte ymmärtää mua, kun omasta mielestäni niin kun puhun niin suomea. Ja mä ymmärsin testaa, että jos mä sanon niin kuin, joulukuusi, niin mitä ne kuulee sitten. Ja sitten mä sain sanottua sen kahdella tavalla. Mä sanoin joulukuusi, sen tunteen kautta, että mä sanoin englanniksi. Ja ne ymmärsivät, että se on joulukuusi, niin kuin Christmas tree. Mutta sitten sit kun mä sanoin tavutin, niin sillä tavalla, että mä haluan sanoa sen suomeksi, joulukuusi, niin sitten ne ei ymmärtänyt. Eli siinä toimii se translator, sen, senkin voi niin kuin... Tota mä oon testannut, koska... Ja se on mielenkiintoista, koska tuosta näkee myös, kuinka todellisia ne on ne jutut, koska sä pystyt siellä testaa, ja... Mä tiedän siellä, että mä oon Vesa Mä oon välillä sanonut myös niissä unissa, että tätä ohjaa nytten, että uskotko sielun siirtoon tai uskotko... Mä oon ollut filosofia keskustelua myös niiden muiden kanssa, että, että, nyt on sellainen tilanne, että tätä ohjaa nytten, no, tiedätkö sä, Suomesta yksi henkilö. Että olen Vesaajalle ja tälleen, että, että uskotko tämmöisen sielun siirtoon tämmöisen. Ja sitten on ollut ne on joku ollut muuten lapsia, koska lapset on semmoisia, että ne pystyy virittäytymiseen taajuuteen, että ne pystyy ottaa matkalaisia. Ja mä itsekin välillä, tämä voitte itsekin testata välillä sitä. Mä välillä annan niin silleen, että okei, voitte olla mukana tässä, sitten mä samalla vähän opetan juttuja. Että okei, nyt mä koen, että lähetän viestin tuonne televaattisesti, nyt, nyt saa joku tulla mukaan, jos haluaa vaikka toiselta planeetalta joku ainoa oli kokea, millaista ihminen olla. Niin mä annan sen olla mukana mä voin sitten antaa sen vaikka ohjata mun kättä, jos mä haluan täysin niillä ehdoin, kun mä haluan. Mä oon samalla siinä mukana, mä voin keskeyttää se heti, jos mä haluan ja muuta. Ja nyt mä annan, niin kun, että se vähän ohjaa mun kättä samalla tässä. Ja sitten mä kerron, että tässä on vettä ja mä otan hörpynä. Maistelen tätä ja annan samalla viestiä, että okei, okay. tällaista on, tällaista on niin Suomessa maapallolla ihmisenä ja noi toimii täysin omien ehtojen mukaisesti, siinä ei ole mitään pelottavaa, siinä on aina omat suojaukset, ketä ei voi tuolla sun kehoon ilman, ilman suomaa hyväksyntää, eli ei tarvitse pelätä mitään possessointia tai mitään. Mutta se toimii, ja sitten samalla tavalla itse pystyy sitten, ja varsinkin uniaikana, koska sun aivot menee, se varmaan siinä REM-unessa on se, mikä se silloin onnistuu parhaiten. Se. Silloin kun on myös sitten voi saada näitä. Muitakin selkounia, lusidunia. Niin tota, nämä on todella mielenkiintoisia. Niitä voi kansi olla tietoinen unista ja miettiä näitä. Muillakin on tämmöisiä visiounia, matkalaisunia, muita. Ja ne on todella mielenkiintoisia. Ja niissä sitten voi myös olla toisilla planeetoilla. Välillä se saattaa, niin kuin mä oon itse asiassa ollut, tai toisilla tasoilla jotain, että on niin kuin tuntuu, että mä maapallolla, mutta sitten se ei ihan olekaan. Että siellä, niin kuin, taas kuitenkin porukka puhuu suomea, eli se translateutuu mulle suomeksi. Mutta sitten kuitenkin, kun mä menen, sitten niin kun mietin, että miksi täällä on näin kauan valossa ja muuta, ja sitten mä menen katsoa kalenteriin, niin siellä on niinku joku vuosi 3100 jotain, ja sitten siellä on niin kun, kuukaudessa joku 39 päivää ja tällaista. Eli se on täysin toinen planeetta, missä on eri kierto selvästi. Mutta siellä on kuitenkin samanlaista kasvillisuutta, siellä on niin kuin kuusia ja muita oli siellä. Eli ne on niin kuin universaaleja tietyt kasvilait muun muassa. Jos mä olisin lähtenyt tarkemmin siellä katsomaan, mutta siinä oli hirveästi tekemistä, mulla ei ollut aikaa, mutta jos mä olisin lähtenyt katsomaan, mä olisin luultavasti löytänyt jotain kasveja, mitä, mitä täällä ei ole. Mutta ne puut oli semmoisia kuusen näköisiä, mä en keskittynyt niin paljon, kun mä menin sisälle sitten sinä yhteen mökkiin. Siinä unessa oli myös matkalaisena ja siellä oli toinen matkalainen myös tai itse, asiassa, mä, siis mä, olin matkalainen, mutta se, se, keho, missä mä olin, niin se tuntuu semmoiselta niin kuin tontulta. Se oli vähän niin kuin, mä koin, että se olisi ollut pienempi se. Ja sillä oli jonkinlaisia taitoja, muun mm. muassa kelata aikaa ja tämmöistä kaikkea. Ja mä olin sen matkalaisena vähän niin kuin oppimassa sitä, ja se vähän niin kuin näytti mulle niitä, ja sitten mä samalla pystyin antaa sille vähän neuvoja, niin kuin, että tavallaan, että se olisi niin kuin kaksi tyyppiä suorittaisi tehtävää, ja toinen, hei, toisen tulee mieleen, että hei, tänne, Täältä, toi oli hyvä elämä menkin. <coughs> niin siinä mä olin, sitten, siinä oli, se, oli ne eri päivämäärät ja muuta. Ja me mentiin sinne kämppään vähän tutkimaan ja uh, me jäätiin kiinni. Meidän piti olla piilossa ja näkymättömissä, mutta me jäätiin kiinni. Mutta sitä enää sitten me nähtiin muun muassa, että siellä, siellä oli tota pitempi valo, valojakso, lyhyempi pimeä jakso, ja siellä oli nukkuminen oli tabu. Eli se oli, se oli kiellettyä siellä. Eli siellä mentiin makavan kyllä. Sul, sai sulkea silmätkin ja keho rentoutettiin. Et kehon piti saada lepoa, kun on tehty työ, työtä päivällä muuta. Mutta se, että sä menet semmoisen unitilaan, että sä näet, että sä oot joku muu ja muuta, se oli siellä hyvin tapu. Se oli kielletty. Että ei, sinne et saa enää mennä. Sinne et saa, et saa enää olla mikään muu. Et noin noita höpö, höpö juttuja, noita ei saa sitten tehdä. Vähän niin kuin täällä on tapu esimerkiksi jonkun ottaminen että näkee hallusinaatioita. Niin siellä oli nukkuminen. Ja tämä poika sitten kuitenkin salaa aina välillä meni sinne, unimaailmaan, niin se ei kertonut sitä, että se oli siellä. Mutta, tai välillä kertoi sitten sanoi, että ei, tonne ei saa sitten enää mennä muuta. Että se... mutta se oli tosi hyvä niin osa sen. Ja se koitti kertoa muille, että hei, rentoutukaa vaan, antakaa mennä vaan, ei siinä ole mitään hätä, te palaatte sieltä normaalisti, ei, teille, teille ei tapahdu mitään. Ja tällä se koitti niin kuin neuvoa niillä, että, et, ja jotkut salaa teki sitä, niin se oli vähän niissä jutus mukana. Vähän niin kuin täällä jotkut salaa käyttää ja niin se on vähän sama niin kuin siihen vertautu niin tota sitä seurailin sitä meininkiä siinä sen tontun kehossa, ja tota me sit jäätiin kiinni, ja ne rupes väkivaltaiseksi, että miten sä oot ilmestynyt meidän kämppään ja muuta, ja mä ymmärrän, ihmisillä on vähän sama juttu täällä, että saattais pelästyä meillä, ja 3D-tasossa on se, että jos joku toinen teleporttaa sun kämppään, niin normi reaktio on paniikki ja väkivalta. Ää, niin tossa oli vähän sama, niin sitten se teki loitsu niistä pienempiä että eipä sitten väkivalta toimi enää. Ja sitten ne oli vähän paniikissa, että mitäs nyt. Ja hän sanoi, että ei, kyllä hän voi tehdä teistä isompia. Ja sitten mä ne sitten sille tonttutyypille, että tota, teepäs niistä nyt isompia, että ei nyt ole, ne menee enemmän paniikkiin vaan. hän tekisi niistä isompia, ja sitten sit siitä tuli väkivaltatilanne, ja se sitten kelaa aikaa taaksepäin ja muuta. <coughs> mä olen sit, olin pahoillani siitä, koska se oli, se oli mun aiheuttama se, se että tämä, mitä mä kutsun tontuksi, sai turpaan. <coughs> Mutta eri, eri oh, kokemisen tasoilla on näitä. Eli jos mennään enemmän sinne lähemmäs 5 niin sitten nämä tontut ja muut on aika siellä ehkä enemmän arkipäivää. Tai se olemus just se, että enemmän pystyy luomaan asioita ja niin sanottu loitsiminen ja tämmöinen on normaalia siellä. Ja joku sanoo, että no, ne ihan höpö, höpö No meppä kivikautiselle näyttää älypuhelin. Ihan höpö, höpö eihän toi mahdollista. Ja eihän meistä pysty ketään sanoa, että miten tämä toimii. Ja on taika juttu, niin kuin, tässä on vaan jotain metallia sisällä, ja niin ne menee sille jännästi, jos sä purit se osin, että sä vois sanoa edes, miten se toimii. Tuolta menee virrat läpi, ja sitten se vaan... Niin tota, Nämä on just tämmöisiä. Mutta on todella mielenkiintoisia. No, et sua sitten on harjoittele, olet tietoinen siitä, että et sulla on mahdollisuus, että luultavasti monilla teillä on näitä tämmöisiä, että te ette vaan ole koskaan miettinyt, että hei, et on niitä perushöyttöuniä, mutta sitten on, niin, mut sit on tämmösiä, mitkä jää, ensinnäkin ne, ne, huomaa siitä, että ne jää selkeämmin mieleen, niin on selkeämpiä, Niin, niissä voi myös olla useampia klippejä, on klippi täältä, on klippi täältä, klippi täältä. Mutta ne on selvästi semmoisia, ne tapahtuu näissä erilaisissa ympäristöissä, siitä huomaa sen, että ne ei ole semmoisia ns perus vaan ne on tosi realistisia, mulla on monesti Egyptissä ollut näitä. Osa niissä saattaa olla klippejä entisistä elämistä. Ja tälleen, ja Niitä suosittelen harjoittamaan, koska se on tavallaan semmoista kaukokatselua, ja se on todella mielenkiintoista, niistä voi oppia paljon. Ja on sitten tämmöisiä avustusunia ollut, ja se on jännä, kun niissä sitten ei muista tota, ja myös on ollut matkalaisena siinä, kun jollekin on annettu semmoista ainetta, mikä aiheuttaa ton muistinmenetyksen. Eli joku on rikollisen tarkoitukseen, muun muassa oli semmoinen, olin kahvilassa, ja sitten on siellä, että mitä tapahtuu, mä en muista yhtään, ketä mä oon. Mulla on niinku avaimet taskussa, mä en tiedä, ketä mä oon. Ja mä ruvetaan selvittää sitä, mitä tässä on tapahtunut. Ja sitten siinä tapahtuu joku tilanne, joku lähtee juoksemaan ja muuta. Eli multa on niinku ryöstetty siinä tilanteessa ja mulla on laitettu semmoista, mikä niinku laittaa menettää muisti. Ja siinä sitten on jossain Euroopassa, Euroopan jossain kaupungissa, olin siinä kahvilassa lähin sieltä sitten selvittää, että okei, okay, mulla on ilmeisesti auto, missä tämä auto on ja muuta ja sitten jollain kyydellä, sitten kun välillä se kuski palautui myös siihen tilanteeseen, mutta sekään ei muistanut, mutta sen takia että siinä tarvittiin vähän sellaista rauhoittava, rauhoittavaa henkilöä. Kuitenkin se on siellä kämpillä muuta. Sinne ollaan päästy se osoitteen kautta ja muuta. Ja, ja tota, mulla on vaan ne avaimet ja tällä että okei, okay, onko mä näin rikä, onks, onks nämä kaikki autot mun ja kaikki, et se on niinku... Sitten siinä koetat selittää, että hei, mulla on nyt, mä en muista niin mitään, että mä, mä en tiedä, ketä mä oon ja niin edespäin. Eli noissa, noissa tilanteissa voi myös sit olla matkalaisena. Mutta yleensä ne ihmiset on, on sitten joko tämmöisen vaikutuksen alaisena, että on muisti menetty niiltä, tai sitten on näitä, että on niinku jonkun huumeen vaikutuksen alaisena. Ja on sitten ollut aika negatiivisessa ympäristöissä myös sitten, missä sitten porukat on trippaillut jotain, en tiedä mitä ne on vetänyt, jotain piikkihuumeita. Ja siellä on sitten ollut aika muista tilannetta ja on ollut tulossa aika väkivalta tilanteita. Ja sitten mä oon rauhoitellut sit niitä, koska sitten se mielentila, mikä sillä ihmisellä normaalisti olisi ja se persoona, mikä sillä ihmisellä muuten olisi, puhutaan tävestä todella väkivaltaisesta henkilöstä ja mikä vetää paljon huumeita on tosi aromaton, niin sitten kun itse olin ohjelmassa tilannetta, niin vähän sitten rauhoittelen, että okei, nyt että Seppo nyt lähtee täältä. Että, niin, että mä ohjaan sitä Seppoa, että Seppo nyt lähtee tästä menemään, että missä on Seppo takki, että Seppo nyt tarvitsee takin ja neuvoisin tilanteen, että kun on vähän siinä, että okei, nyt, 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 tuleeko tilanne, ei, ei, ole hätää, että nyt tämän, täällä on toinen kuski nyt. Että mä hoidan tämän tilanteen, missä on Sepon takki. Seppo tarvitsee sen takin, että hän menee ulos. Ja niin edespäin. Sinne oli tulossa niin joku tyyppi hakkaamaan sitä. Ja nämä muut oli vähän nyt siellä niin varpasilla ja että parempi tilanne lähtee pois sieltä, että ei niin kuin, ota siinä damakea, mutta... Siinä nyt se, se henkilö kerkesi tulemaan sieltä, valitettavasti se oli siinä jo ikkuna alla. Ja siinä vaiheessa sitten se mun kuskin paikka lähtee, koska se sitten hoiti oman, omalla tavallaan sen tilanteen kuitenkin, mutta sain vähän sitä nyt rauhoiteltua sitä tilannetta ainakin niiden muiden kanssa. Ja tota, noissa on mielenkiintoista myös sitten tutkailla sitä ympäristöä ja monesti noissa sitten on ollut myös sillä tavalla, että on ollut aika, niin no, hoitamassa uusia parisuhteita niin sanotusti miehille. tutkanassa sillä että on, niissä on tavallaan myös avoimempi, että jo niitä alitajuisia pelkoja ja muita. Niin pystyy helpommin etsiä myös sitten on tämmöistä yhden illan juttu seuraa niin sanotusti, seksi seuraa. Niin tota, on sitten auttanut ihmisiä niin näissäkin. Ja, tota, ne on ollut ihan mielenkiintoisia kokemuksia myös, ja sit se ei aina onnistu ja muuta, ja sitten siinä on myös vähän semmoisia tilanteita, että <coughs> siinä on järkevää sitten, jos jämpässä on, että ole oma isko, omaa siskoa vahingossa istumassa siellä, koska siinä ei tiedä, ketä on, että sulla on vaan sen, niinku sen... sen semmoinen tunne muisti jollain tavalla, mutta sulla ei ole mitään tietoa, ja sit sä et tiedä, niinku, et ketä sen tyypin nimi tai mikä nämä suhteet on, mis... mikä, niinku, niin kuin, että se kyllä selviää aika nopeasti sitten siellä, tämmöiset tilanteet, jos on menossa vaikka halamaan sitä ja sitten on, että hei, tässä ei nyt noin paljon halittaa, että ei me noin lähes olla sitä. Ai niin ei olekaan, Aika niin kuin tilanteita voi saattaa myös noissa. Mutta joo, tota, mitäs muita? Mä oon tässä nyt muutamia jo käynyt läpi. Voisit kertoa enemmän, jos tulee miele, jollain videolla. Ja tota, Joo. Ja voi, voihan, näitä testata, jos joku haluaa testauttaa, niin tota... Mä en tiedä, vaatiiko se saman aikalinjan sitten, eli, eli mun pitäisi olla nukkumassa, kun te olette heräillä, ja teillä pitäisi lähettää nyt viestiä, että okei, nyt te voit, Vespa voi tulla matkalaiseksi tähän nyt. Ja voit antaa, voit jättää ne ohjaamisoikeudet pois, te voit näyttää, että jos Vespa nyt näkee tätä, tervetuloa mukaan tähän kokemaan. Mä, mä sitten tunnen, mitä sä tunnet ja näen, näen teen ne samat asiat siinä mukana, niin kun, mutta mä en ohjaile niitä. Edes haluan antaa ohjaus, ohjausapua, mutta en suosittele sitä, niin kun, ei tarvitse antaa sitä. ohjausapua, tai o, o, siis ohjauslupaa. Niin. Aa, mutta jos olette ensi yöllä kahden kolmen välillä hereillä niin silloin mä oon ainakin unessa, kun mä menen napat 12 paikkeilla nukkuun. Mutta saattaa mennä pitämällä. Niin sanotaan kolme neljä välillä, jos sä oot herellä, niin lähetä viesti, että Vespaalle ohjaus, ei tota, katselupyyntö. Ja sitten tehkää jotain mielenkiintoista siinä silloin. Eli tavallista poikkeavaa, että mun jää mieleen se, ja että et et, et tulee mieleen videolla kertoa, että näin, tämmöinen, oliko tämä nyt semmoinen. Kautta siinä voit sitten, niin siinä voi ilmoittaa, että hei että nyt, nyt, nyt Vespaatko täällä, nyt oot täällä, ja täällä. Sul, Sulla yleensä tulee se tunne myös, että et mä oon sitten siinä paikalla. Että tota, et mulle yleensä tulee, kun mä lähden tässä viestiin, niin se, okei okay, tässä on nyt joku humanoidin paikalla. Että jos on kykyä siihen, niin se kyllä toimii. Niin voidaan testata tätä. Eli jos teistä nyt jo katsoista on kolmen aikaan yöllä herellä, kolmen neljä välillä, kolme jälkeen, niin, niin tota, lähettäkää katselupyyntöä ja sanokaa mielessä, että se koskee vaan Vespaa, silloin mikään muu ei voi tulla siihen muuta. Ja tällä silloin ol, olette suojassa ja muuta. Ja, tota, sitten teette jotain. Älkää lukeko mitään kirjaa tai tämmöistä. Älkää käyttäkö kännykkää. Ne on vähän semmosia höttöjuttuja, mitkä ei jää mieleen. Se pitää olla semmoista vähän visuaalisemman normaalia. Menkää vaikka johonkin ulos kävelylle. Äh, Vielummin sille, että teillä on joku kaveri siinä mukana tai jotain. Että siinä on jotain tapahtumista sille, että mulla on jotain kerrottavaa sitten. Eikä sille, että joo, tämä tyyppi oli vaan Facebookissa. Niin tota, sitä on vaikea myös varmentaa sitten. Ja mulla ei ole tommosia Harvoin noissa sit kokemuksissa on mitään niinku sometusta, kun ihminen, ihmisen aivotajuudet on silloin ne eri, eri tavalla, että se ei ole vastaottavainen niin silloin myöskään, kun on somessa keskittyy vaikka johonkin leffaan tai muuta, niin ei, se on eri. Eli menkää johonkin ulos, tehkää jotain aktiviteettia jonkun kaverin kanssa mieluummin, niin mä voin sitten siitä sitten vaikka kuvailla, että minkälainen se kaveri oli, mistä mitä tapahtuu Ja tota jos on jotain hauskaa, mitä haluatte näyttää, niin voitte näyttää sitten mulle vaikka jotain. Jos on jotain tauluja tai jotain tämmöistä taidetta muuta, niin, niin tota, niitä sitten mielellään. Tai jos menette vaikka johonkin teatteriesitykseen tai jotain ja sit siellä tai johonkin sosiaaliseen juttuun, niin, niin tosiaan te voitte sitten lähettää vaan viestin. Se ei ole mitenkään, sillä ei tapahdu mitään ihmeellistä, ei ole mitään pelättävää. Voitte lähettää vaan viestinä, että nyt Vespaalle katselupyyntö ja sitten uskotte, että se toimii. Ja tunnette sen mukana, että okei, nyt Vespa on tässä mukana. Niin tota, jos, jos mun puolelta on sitten oikeassa tilassa ja se tilanne menee oikein, niin, niin, tota, voidaan empiirisesti samalla testata tätä hommaa. Mutta ei pitää uskoa, että se toimii. Se ei muuten toimi, kun se, se on usko on se lupa siinä myös. Ei tälleen. Ehkä tähän on hyvä lopettaa tämä video. Se on tilata kanava, jos tämmöiset jutut kiinnostaa. Video saa jakaa eteenpäin muille hörhöille. Ja tota, tossa on muutamia, mu muutamia muita juttuja, jos teitä saattaa kiinnostaa nämä videot, käykää tsekkaa. Sitten vaikuttaa. Nähdään tuleviin videoihin. Se